Maidakille jälleen jatkuu Sims 4 saravauvan haaste, ja täällä jo hirkutellaan jo seuraavalle isäehdokkaalle. Ja näin kuin Hakim El Maipouri. Mikä joo. Tämmönen jo hyvin tämä asia täällä. Pikkuisen ja... Ja täällä joku vierastoa nukkumassa oli. Joo, kehutalla ulkonäköä ja... Sitten yrittää vauvaa. No niin. Ja näillä on... No ne saa vielä nukkua täällä hetken aikaa. Taaperolla on hyvin asiat. Mä saa tuolla vielä olla unten mailla. Niin. Kokeillaan, miten tästä tulee. No niin. Saadaanko pulla uuniin vai ei? Voitais tehdä tuo huipputeokas vauvanhoitoa tuonne. Ja sitten tehdä raskaustesti. Sen jälkeen nää vois mennä sitten kouluun. Nämä koululaiset. Opiskele ahkerasti. Ja opiskele ahkerasti ja ahkerasti ja ahkerasti. Niin, ja sitten katsotaan. Niin. Ollaanko pieniin päin? Joo, jes. Janika on jälleen pieniin päin, taas kerrankin. Aa. Tätä voitaisiin kokeilla vähän. Tää. Joo. Poseeraa piettelevästi. Noin. No niin, poseerataan vähän viettelevästi. Ja kopkopitsia. Imartele. Vaida ideoita. Tutustui ja suutele käsiä ja kehu asua. Rojimi uutinen. Tutustuu. Näin. Kokeillaan vuokranantajaa tässä nyt seuraavaksi. Valmistaudutaan tässä nyt sitten. Okei. Sen arvosanat on nousemassa. Ja katsotaan nyt näitten tilanteet. Kasi. Kaikilla on kasit. Okei. Voisit mennä hetkeksi pulkas nukkumaan. Sitten vähän niin kuin... Joo, sä voisit mennä vaikka vähän tuonne suihkuun tai tuonne vaahtokylpyyn. Sitten sen jälkeen vaikka vähän puhdistaa. Sä voisit mennä nukkumaan kans. Ja mitä sulla on? Jos sä voit mennä kans nukkumaan. Voisit tuota pinoa. No niin. Eli
lisätehtävät tehty. Hyvä. Voisit tulla vähän auttamaan läksyissä. Ja sä voit tulla... Oho, niin sä vessaan sinne nopeaa. Okei, ne on tehty ne läksyt. Ja... Kun sulla on lisätehtäviä. No, tee lisätehtävät. Eli tulee hupsu. Siitä. Täällä on vähän. No joo. Tää on ihan hyvä niinku. Teen oma tuota. Taapero. Tota, voisit ottaa tätä vähän syötävää. Ota tuosta tuo. Ota tuosta annos. No niin. Liikkuminen saatu. Ja tuota... Tuotetaan nuo tuonne. Joo. Noin. Sä voisit nukkua kunnolla. Siellä. Joo. No joo, hyvin. Asiat ja sitten Janus vois kans nukkua. Sulla on nälkä. Voisit tuota... Poimi annos. Mä haken annos. Siitä. Sulla on ihan hyvin asiat. Ja kuinka sitä ikääntymisen kanssa. Saadaanko joo. Ja yksi taito pitää saada kolmoselle. Okei. Sä voisit tulla vaikka laittaa noita vaikka... Noin. Voisit vaikka muotoja. Siinä. Kerran muotoja. Muotoja. Muodot. Niin jaa. Sä voisit kyllä sieltä nousta ja mennä tuonne kunnolla sänkyyn nukkumaan. Nukkumaan kunnolla sänkyyn. No. Voit sinne piirrellä. Sulla on vielä ne läksyt tekemättä vielä kesken. Läksyt. Kuinka sulla on? Sulla, joo, sä oot tehnyt kaikki tehtävät ja läksyt. Voisit oikeastaan sitten niin... No tänne vaikka... Tuota... Ajattele konekirjoitusta. Siinä. Janika, sä voisit nukkua kunnolla. Kunnolla nukkumaan. No niin, menkääpäs kouluun. Kaikki siitä. No niin, me kouluun siitä. Hop ja pii. Soppia myöhässä. Ja Janika synnyttää. No niin. Ja Markus vie... Markus saa nyt viettää synttäreitäkin tuossa. Ja tuota noin. Mä otan nämä nyt ahkerasti. Ahkeroimaan. No niin, ja noin. No niin. Ja kuinka näillä on? Joo. Markus saa ikäännyttää.
Mä voisin mennä nukkumaan siitä. Ja poika vauva. Ja se oli... Mikäs se olikaan? Hakimi. Eli Hakim. Ella. Maja King. Ella. Maja. Mai. Paul. Kuri. Ja se oli Hakimani holla. Se voi olla vaikka... No se voisi olla Hades. Ai. No niin. Voit mennä nukkumaan. Mennä nukkumaan siitä. Nopeutetaan taas vähän. Niin. Ain. Ja lisätään siihen kynttilät. Poimi. No niin. Okei. Otetaan tuo. Okei, okay. Sitten älykäs. Ja sitten täältä tuo. Okei, okay. Ja sitten tästä ja täältä tuo. Kleptomaani. Okei, selvä. Voisi tuonne vessaan siitä ensimmäisenä heti. Niin. Niin. No niin, ja sitten mitäs täällä nyt sitten on taas? Kieltä yritetään. Tuosta. Sä voit mennä nukkumaan. Nuku. Sitten. Ja siinä voit kans mennä nukkumaan. Nuku. Myös. Ja kävää sitten veskissä. Kasi. Edelleen. Ja edelleen kasi. Kasi ja kasi. Hei, kuulkaapa. Sitten voisitte vähän panostaa siihen koulun käyntiin. Mutta mikä nyt ensin nukkumaan. Siitä. Nyt. Tai sitten vähän niin, mutta nukkukaa, nukkukaa kaikki. Sä voit kans tehdä niitä läksyjä, kun heräät. Tai voit tehdä heti saman tien. Tee ne läksyt. No niin, tee läksyjä. Siitä. Sä voit kans tehdä niitä läksyjä. Oi, ja sä oot tehnyt ne. Et oot vielä tehnyt. Vois tehdä ne läksyt kans. Noniin. Okei, siellä särkyi sydän. Mutta aivan sama. Yks lysti. Nyt perheellä. Niin, ja sitten anna kasvatusneuvoja. Ja sitten... Voisit jatkaa sitä... Jatkaa kirjoittamista. Niin. Jatkaa sitä kirjan kirjoittamista. Sä voisit vähän leikkiä, leikin nukeilla. Siinä voisit oikeastaan syödäkin. Ja siihen ruokaa. Nää. Sulla on vessahätä.
Voisitte sitä kävästä veskissä. Vessassa. No niin, käy vessassa siinä. Ja. No, jos näillä on tota... sä voit nukkua kunnolla siellä. Sinä kans nukkua kunnolla. Ja sä myös nuku kunnolla siellä. Petle Janus vuoteeseen. Siinä sitten. Ja kunnolla nukkumaan. Sä et torku siinä ollenkaan. Saatiin tuo ensimmäinen kirja kirjoitettu, eli se voitaisiin sitten julkaise itse. Noin. Julkaistaan tuo kirja tuosta. Saadaan siitäkin vähän tähän talouteen rahaa. Ja Hades viettää pian syntymäpäivää, mutta ei vielä ikäännytä, kun sitä tämän päivän aikana täytä. Noi. Joo. Niin. Kaitapa saada nyt. Siitä. Noin. Annua tuonne jääkaappiin. Onko tää vielä se kakku sitten? Vielä. Ei oo. Se pitää tehdä sitten se kakku tuonne. Sittenpi punkkaa. Siinä. Ja sitten tota, kuinkas näillä on? Syö. Sulla on kyllä hyvin tota, maksetin kaikki teeläksyt. Tee lisätehtäviä. Tee lisätehtäviä. Ja sitten sulla, sä oot varmaan jo, sä oot tehnyt jo. Hyvä. Okei. Täällä on kaikki hyvin Januksella. Ihan hyvin asiat. Okei. No niin. Saisit sen nys. No niin, tuppas nukkumaan nyt sitten. Kimmo teki lisätehtävät tehtyä. Okei, Kimmo. Sä voit syömään. Mahtava juttu. Tätä lipputelukas vauvanhoito. Ei kuulepas tota... älä nyt tuu tän yhtään tota... Noniin. Susta ei oo mihinkään kuule. Tuu pois siitä nyt. Edestä pois. No niin. Mä kanava vaikka komeriaa. Niin. Ei. No niin. Koita nyt tehdä edes jotakin. No voi hittoa. Ah!
Niin. Annika täyttää tänään vuosia, okei. Annikas tulee aikuinen sitten. Joo. Okei. Sitten tehdä sen täytekakun täältä sitten. Niin. Niin. Aha, okei, okay. Syksy. Syksy, syksy, syksy. Niin. Niin. Lisätään siihen syntteriä. Kynttilät ja Janika täyttää vuosia. Eli siitä tulee nyt aikuinen. Aikuinen sitten. No niin, puhalla kynttilät sammuksiin. No niin. Noin. Sitten lisätään ne synttärikynttilät siihen uudestaan. Uudestaan synttärikynttilät sitten. No niin, lisään ne synttärikynttilät siihen noin. No niin, ja sitten tota. No niin, elikkä. No sitten myy tuosta. Sitten voisi tuota huipputeokas vauvanhoi. Sitten voisi tuota tää Hades juhlii syntymäpäiväänsä. Okei, saa nyt ikääntyä sitten. Nyt opetetaan Janus potalle. Niitä sitten. Ja sitten kylvetään se sen jälkeen, tai ei oikeastaan. Tuossa. Niin. Niin. Opetaan se potalle. Niin. Sitten ikäännytetään tämä Haades täältä. Ikäänny. No niin. Okei. No niin. Tuosta. Okei, siitä tuli hurmuri. Selvä. Näin. Eikä tuo. Okei. Tuo. Se oli kartano. Tuo. Okei. Business sim. Ja kartano paroni. Okei. Sitten. Piirre. Ei tule mitään. Tuo. Ei vieläkään mitään. Tuo. Jääkään. Tuo. Okei. Ei tullut siitä vieläkään. No, se nyt tuli siinä varmaan. Niin, ja sitten tuosta ja tuosta. Okei, synkistelijä. Selvä. Sä voisit oikeastaan nyt sitten tehdä ne läksyt.
Siitä sitten Kalle. Seuraava. No niin. Tässä sulla on tavoite. Tästä tuo ja noin. Okei. Kehonrakentaja. Entäs täällä? Ei mitään. Tuo. Ei mitään. Tuo. Okei. Tuosta ja tuo. Okei. Lapsikammoinen. Joo. Okei. Selvä. Kehon rakentaja, nopea aineenvaihdunta, ammatti ja lapsikammoinen. Okei, okei. Säätät läksyjä siitä. No, aina täyttää vuosia. Okei. Tulee nuori aikuinen. Niin näin saadaan tästä myydä pois Ailalta nämä. Aila. Ja lisää sitteri. Kyttelä-sitterit. Sitteri tuosta. Ja täältä tuo ja sitten tuo. Okei, snopi. Okei. No, se on aivan hyvä. Tuli ihan mahtava kuva. Joo. Sä et nyt nuku. Pitää saada uusi vauva alulle. Pitää saada pulla uuniin. Kyllä kormetta annoksista. Ollaan pieniin päin. Päin ollaan. Tämä on hieno juttu. Joo, me voitais ikäännyttää Janus vielä tässä. Tässä. Vielä. Tulee lapsi Januksesta. Janus ikääntyy lapseksi ja sitten voitaisiin siihen lopetella tämä video. Video sitten. Pyritään Kallelta vaikka apua. Niin. No niin. No niin. Kallelta. Kyttiläs puhallus apua. Noin. Ja lisätään sytteri kyttilät siihen. Joo. No niin, katsotaan. Tavoite, tuo, okei, lapsinero, ja täältä sitten otetaan tuo, ja täältä tää, ja sitten tuosta, tuo, ei tullut mitään, tuo, okei, koiran ystävä. Selvä, sä voisit tehdä ne läksyt heti saman tien, siitä. Teppäs läksyt. Ja voitais sitten lopetella tämä video tähän tällä kertaa. Ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Se on. Moikka moi!